Miksi te olette päättäneet tulla tänne leffapiknikille, ettekä esimerkiksi katsoa tätä samaa leffaa mukavasti kotisohvalta? No, me olemme viettämässä tämän rouvan syntymäpäiviä ja eläkkeelle lähtöä myöskin juhlistamme. Olemme työporukalla liikkeellä. Miten te päädyitte tähän, että tulittekin katsoa leffaa niin kuin juhlimismuotona? Katsoimme netistä, että mitä kivaa olisi tänään tarjolla, ja sitten päätimme, että tämähän on mukava juttu. No, aikamoinen yllätys, että ajattelin, että menee hänen kanssaan ulos terassikierrokselle ja olen siis varustautunut sillä. Eikö ole kylmä? Vähän. Mutta jos rupeaa palelemaan, täytyy luostaa 10 kertaa ympäri. Have you ever been to a film picnic before? I have been in Singapore, but the weather there is like 30 degrees, so it's totally different. And are you not scared that it will get a little bit cold? We were given this by the event organizers. They're really nice. But other than that, you're pretty warm. Helmi, hei, miten sä oot valmistautunut tälle leffapiknikille? Oot tuonut jotain lämmikkeitä sun turkin lisäksi esimerkiksi? Oot sä, Helmi, nähnyt tätä Vicky Cristina Barcelonaa aikaisemmin? Helmi oli vähän vaitonainen, mutta mikäs teidät sai tänne tulemaan leffapiknikille? No, on se kiva tällais niinku ilmaistapahtumaa Helsingissä viikonloppuna ja hyvä elokuva ehdottomasti. Sä olis voinut vaikka vuokrata sen ja katella sitä kavereitten kaahimasta tai jotain, niin miksi just kuitenkin haluat ulos? Ei, mutta mä oon ihan ennen kokematon tämmönen, se on ihan niinku tylsää kotona kattominen verrattuna tällaiseen. Täällä on niinku muita ihmisiä tällaisessa kuitenkin niinku leffasolon tunnelmaa. Mikä olisi täydellinen piknikleffa? Ehkä joku Quentin Tarantinon leffa. I think something that's kind of funny would be good, yeah. Like not too serious. If it's a bit funny, people will be constantly entertained. It's gonna be a comedy, right? Yeah, it's a Woody Allen film. Yeah. Oh, Woody Allen. Yeah. Okay, Woody Allen is funny. En osaa sanoa. Varmaan tämä Barcelona on sitä. En tiedä. Toivottavasti. You know, it's so last minute and you don't know me at all. No. To include me is so sweet of you. It's so nice to have a little action around here. It's been so quiet.